Häntä jäässä ja muita juttuja on alakoulun 3. ja 4. luokkalaisille suunnattu kertomuskokoelma. Tekstit ovat helppolukuisia suomalaisten lasten ja nuorten kirjailijoiden kertomuksia ja kansansatuja. Kirja sopii hyvin esimerkiksi lukutunneille niille oppilaille, joille pidempiin teksteihin tarttuminen on vaikeaa. Kertomukset on jaoteltu teemoittain. Ensimmäisenä ovat perinteiset ja modernimmat eläinsadut sekä muut kansanperinteeseen kuuluvat tekstit, kuten hölmöläissadut. Niiden jälkeen on kertomuksia lapsen arkeen ja elämään liittyvistä aiheista. Kolmantena on monikulttuurisuutta käsitteleviä kertomuksia. Häntä jäässä ja muita juttuja kokoelman alkuperäiset tekstit on selkomukautettu. Jokaiseen tekstiin liittyy kuvittaja Tiina Konttilan luoma kuva, joka imaisee lukijan tekstin maailmaan. Tekstit ovat eripituisia ja teemaisia, ja niiden joukosta voi valita kohderyhmälleen kulloinkin sopivimman tekstin. Opettajan aineisto on saatavilla Opetushallituksen verkkopalvelusta. Se sisältää teokseen liittyviä kirjallisuusaiheisia tehtäviä. Aineistoon on koottu tekstien teemat valintaa helpottamaan. Tietoa alkuperäisteoksesta ja lyhyet kuvaukset teksteistä. Jokaiseen kertomukseen on tehty tehtäväsarja, jota voi hyödyntää ennen lukuprosessia ja sen jälkeen. Joihinkin teksteihin on tehty tulostettavia kuvasarjoja, joita voi käyttää luettaessa muistin tukena ja kerrattaessa tekstin sisältöä. Kaikki liitteet löytyvät sivustolta myös kootusti. Sivustolla on myös kaikkiin teksteihin yleistehtävät sekä suomi toisena kielenä oppimäärän mukaan opiskeleville suunnatut tehtävät. Häntä jäässä ja muita juttuja kokoelman tavoitteena on lukusujuvuuden harjoittamisen lisäksi herättää keskustelua ja innostaa jakamaan oma lukukokemuksensa toisten kanssa. Parhaimmillaan tekstit voivat poistaa lukujumin ja olla avain kirjallisuuden maailmaan.